miten hyviä asiat oli eilen. Mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Hola, meillä se nimi on Jontnoloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämän videon aiheena on Jontnoloksin lokakuun maratoni 22231. Joo. 31 päivänä koko kulmaa. Jee! Pitäisi aika koko kulmaan. Viimeksi kävin syyskuussa. Jaa. Joo. Ja tällä kertaa tänä kun Halloweenina tällä kuussa mä otan mitäs burgerin. Mä en muista milloin mä olen viimeksi ottanut burgerin. Eiku, silloin otin viimeksi burgerin kun mä olin tuolla munamarkkinoilla. Silloin mä olen ottanut burgerin. Silloin kun mä olin laitilla festivaaleilla, niin silloin otin burgerin. Joo. Ajattelin, että huomenna voisi pelata VR, kun paprikapannu tulee, niin silloin aloitan VR-lanit. Ja sitten tänään pelaan. Jos mä jaksan aina pelaa, niin mä pelaan ihan normipelejä. Ai miten mä voin pelata jo VR? Koska mä löysin sen piuhan, joka oli tavallaan sukassa, mutta se löytys. En tajunnut katsoa vaatekaappiin ollenkaan. Se oli vaatekaapissa se piuha. En tiedä miten se sinne on joutunut. Joo, mä haluun oppia kahta eri soitinta soittamaan. Ja yksi on tämä soitin. Tunnistat, kuka tätä soitinta. Ette varmaan se on piano. Kyllähän jonneiden pitäisi nyt tunnistaa, mikä soitin se oli. Joo. Meillä on sitten bändin kanssa eka keikka ensi kuussa joulukatuavajaisissa. Mun mielestä se on ensi kuussa se joulukatuavajaiset. Mut näinköhän mä sitten ilon tulitusta, jos mä olen keikalla. Mun mielestä se päättyy ilon tulitukseen. Se, niin. Kyllä mä varmaan näen. Ei haittaa vaikka mun kitara olisi mukana. Niin mä kuvaisin silti se ilon tulituspätkä. Mun täytyy saada tänä vuonna se ilotulitus, vaikka olisikin keikalla. Toivottavasti meidän bändi ei ole sitten viimeisiin. Joo. En tiedä. Niin. Sanaa, miten se meidän pitkäaikaan keikkatauko sujuu.
Joo. Jännittävä noi keikko. Kun en ole pitkä keikkailu. No, tänä vuonna pääsee sitten ensimmäistä kertaa keikalle pitkästä aikaa. Oikein bändin kanssa. Juu. Sä sanoo, kun tulee ketään silloin kuuntelemaan. Mä luulen, että äidin tytönä oleva naapuri Sally ehkä tulee. En tiedä. Tai en mä tiedä asuuko se naapurissa enää. Mutta joskus on asunut, mutta en tiedä asuuko se enää. Mutta ei välitetä siinä hänen asioistaan. Epäilen, että se ei enää asu, koska ei ole enää pitkä aika näkynyt sinne tuolla. Noin. Mulla on taas tullut Finni tuohon. Just tuohon ärsyttävä paikka. Voi voi. Mut joo. Nämä videot taitaa olla nyt, näissä se on moro. Tule kohti, jos saattaa!